Nythän sitten putousohjelma yllätti oikein kunnolla, kun tämä alussa, mikä oli minun suosikki, tämä Slaikka Gustafsson lähti niin sanotusti laulukuoroon. Ja niin se kyllä yllätti, että olin liki varma, että toi patologi lähtee, mutta Jäbä Leisson siihen oli otettu vain pelkästään hämäyksen vuoksi, ja voi sanoa siitä, että mitä se jäbä siinä oikein tuunaskaan. Mutta Martin Niemi yllättäen jatkaakin, että oliko se esitys sitten niin vahva siinä tanssiosuudessa. Ehkä. Saikka oli kyllä huonoin nyt, että katsojat oli kyllä nyt taas kerran oikeassa. Ja hyvä juttu, että tuli tämmöinen pikku yllätys tähän kohtaan ja jaksaa taas katsella seuraavakin jakso. Saa nähdä sitten, mitä seuraavalla kerralla ohjelma tarjoaa. Mutta nämä väliosuudet ei ollut kyllä kovin viihdyttävät mun mielestä. Ja sitten tuo politiikon ottaminen tuonne ohjelmaan, niin kyllä mun mielestä viihdearvo laski. Suutari pitäisi pysyä kyllä lestissään, että tämä oli mun mielipide tuosta tilanteesta. Se oli vaan mun mielipide ja se ei tuskin mitään merkitys mihinkään ole, mutta katsotaan, josko se sitten tahti paranisi. Mutta mikä oli sun mielipiteesi, että lähtikö nyt oikea henkilökos Slaikka putos, että Ymmi on mun mielestä parantanut nyt koko ajan, että se varmaan nyt jatkaa seuraavalla kerralla. Patologi on sitten tiukat paikat, mutta kyllä nyt lähti ihan oikein, että nyt täytyy olla koko ohjelman vahva panos, että pysyy ohjelmassa, että ei voi mennä jatkuvasti samalla evällä, ja Akulla oli se vika, että se yritti keksiä siihen semmoista toista hahmoa niin kuin tuplana, mutta se ei ollut kyllä mitenkään viihdyttävä se toinenkaan hahmo, että siinä vähän epäonnistui tämä homma. Että se oli ehkä se suurin syy siihen putoamiseen, kun kaikki odotti jotain uutta ja ihmeellistä, mutta totesi, että sama showta vaan pikkasen eri asussa.